Tänään me ollaan Lahden autosalvassa. Täällä on esillä Volvon uusi EX60. Tultiin renkaita potkimaan. Tähän näyttää ihan niin kuin XC60, sitten vaan tehty siitä täyssähköversio. Näyttää kyllä hienolle tällä ensitutustumalta. Se, mikä itsellä ylipäänsä ehkä vähän häiritsee näissä Volvon sähkömalleissa, on toi sukujuuret. Eli tämäkin on tosiaan niin kuin XC60 sähkömalli. Ja EX90 on sitten XC90 sähkömalli, niin mä ehkä kaipaisin Volvolle jotakin täysin uutta. Tyyli niin kuin EX30 on ihan täysin uusi malli. Niin mä toivoisin samalla tavalla muutenkin niin uusia malleja Volvon valikoimaan. Mutta on tyylikäs peli. Ja sitten kun mennään tänne kabiniin, niin ensinnäkin tässä on tällainen uudenlainen kahva. Täällä on mikrokytkin täällä takana ja tästä vetämällä ovi aukeaa. Mitenhän tämä toimii sitten ajan myötä ja pakkasissa, niin se jää nähtäväksi. Karmittomat lasit. Kattokaapa mitkä penkit. Tässä on säädettävä reisituki, ei tosin sähköllä, mutta säädettävä reisituki. Reilut sivuttaistuet penkissä, keinonahkaa, mutta hyvän näköistä nahkaa, hyvän näköinen penkki, hyvin muotoiltu. Sitten kun istutaan kyytiin, niin vaikka on karmittomat lasit, ovi tömähtää ihan laadukkaasti kiinni. Kabiini on tätä uutta tuttua Volvon minimalistista linjaa. Ratti on sellainen, että ensinnäkin tämä on ehkä jopa oudon pieni, oudon muotoinen ja hyvin oudot nämä napit. En saa ihan näin nopealla istumalla kyllä näistä sille ihan kiinni. Sitten täällä on ratin takana hieno näyttö. Ja tää on silleen kyllä hyvin tässä näkökentässä, että mä en tiedä saako tähän edes hoodia lisävarusteena, mutta mä en ehkä välttämättä edes kaipaisi, koska toi näyttö on niin lähellä näkökenttää tossa, niin hoodie ei välttämättä ole enää sitten jatkossa tarpeellinen. Keskinäyttö, en ole tätä kovin näpelöinyt. En ole keskittynyt tässä kohtaa nyt siihen. Täällä on Boseen kajarit ainakin tässä versiossa. Kangasverhoilua, kovaa muovia. Takatilat siinä. Ja on panoraamakattoa, niin kuin nykysähköautoissa melkein kaikissa on. Ja sellainen, mistä en tykkää tämän ehkä ratin lisäksi tälleen nopealla istumalla, on tämä tyhjä tila tässä. Tai jotenkin ei meikäläisen makuun sovi ollenkaan. EX30 niin jalalle ei ole sivuttaistukea ollenkaan. Tässä toki on, jalka pystyy nojaamaan tänne keskikonsoliin ja tässä on tällainen mukava pehmuste, niin siinä on ihan hyvä jalkaan nojata, mutta tämä estetiikka on tässä hyvin outo. En ihan ymmärrä tätä toteutusta. Tässä on varmaan hanskalokero, mutta en osaa tätä avata. Enkä äkkiseltään täältä keskinäytöstä löytänyt siihen avausmekanismiin. Tässä on tällainen toteutus pullotelineille ja vähän säilytystilaa. Tässä ei ole mitään nostettavaa kantta sitten tässä keskikonsolissa. Tässä on hyvä istua tässä kuskin paikalla. Eli tähän saa ihan hyvän ajoasennon. Eli tässä penkissä on tätä tilttisäätöä ihan kivasti. Eli tämän penkin etureunan saa hyvin nostettua kyllä ylös ja tähän saa aika mukavan ajoasennon. Ja sitten kun tämä penkki on hyvin muotoiltu, niin tässä on kyllä hyvä istua. Ja vasemmalla puolella on hyvä kyynärnoja ja sitten täällä oikealla puolella myöskin. Niin kyllä, tässä voisi kuvitella, että ajas helposti pidemmänkin matkan. Sitten kun mennään tuonne taakse. Jälleen kerran
nämä uudet kahvat. Tältä näyttää täällä takana. Ja kun hypätään tuohon meikäläisen taakse, eli toi kuskinpenkki on nyt meikäläisen säädöissä, niin täällä on vielä näin paljon tilaa täällä takana sitten mulla istua. Eli tämähän on hyvin, hyvin tilava auto. Ja sitten sellainen huomioarvoinen asia, että täällä istutaan aika korkealla. Eli istutaan samalla tavalla kuin jossain perinteisessä polttomoottoriautossa. Eli monessa sähköautossa nykyään niin penkki on hyvin matalalla ja jalat on sitten silleen luonnottomassa asennossa. Polvet osoittaa tälle vähän ylöspäin monessakin autossa. Mutta tässä autossa ei osoita jalat tonne ylös, niin tässä on hyvä ja sellainen luonnollinen fiilis istua. Lasikatto, panoraamakatto tuo hyvin tänne tilaa ja avaruutta ja valoa ensinnäkin. Sitten kurkataan vielä tonne takakonttiin. Litratilavuutta en muista, mutta näyttää ihan tilavalta takakontilta. Ja täällä on sitten säilytystilaa täällä kannen alla. Täällä on nyt matteja sun muuta vähän tiellä. Hyvin tilava kolonen tuolla pohjalla. Ja kuulemma noita takaistumia pystyy sähköisesti säätämään myöskin tuolta edestä, niin saa tänne tilaa tänne takakonttiin tarvittaessa lisää. Mut semmonen. Nyt on potkittu renkaita EX60. Miltä se teistä näyttää?